Mä olen Leevi Viitala, muusikko. Mä soitan pääosin rumpuja ja kitaraa. Mä myös laulan ja soitan bassoa. Mä oon mukana 7 bändissä: Indistinct, No Veil, What Awaits Us, Assatur ja sitten pari projektia, mitkä ei ole vielä julkaissut mitään. Siinä kävi sillain, että mun veljelle ostettiin rumpukitti. Me oltiin molemmat hyvin pieniä silloin. Mun veli oli vielä tarhassa ja mä olin ala-asteella. Ja hänelle ostettiin rumpukitti sitten kellariin ja sitten siinä kävi sillain, että mä päädyin soittamaan sillä enemmän kuin mun veli. Ja sitten luonnollisesti mun veli oli siitä vähän vihainen, että hei, ne on mun rummut, ei ne ole sun koskettavissa, mutta kuitenkin sitten se tilanne siitä rauhoittui ja mä sitten soittelin kellarissa paljon, mä opiskelin musea ja kaikkea perusrockia. Mä kuuntelin ne biisit ja sitten mä soittin niiden mukana ja sillä mä niinku sain pohjan mun rumpuosaamiselle. Sitten kitara tuli myöhemmin kuvioihin. Mä soitan pääosin metallia. Kaikki bändit, missä mä oon, on laidasta laitaan metallia. Et siellä on ihan ääripäämetallia, extreme metallia ja sitten on hyvinkin kevyttä metallia, missä on laajasti erilaisia vaikutteita, mutta ihan laidasta laitaan metallia. Ja omalla ajallani mä sitten omaksi huvikseni teen vähän erilaista kamaa. Lähiaikoina mä oon tehnyt paljon post-hardcore emo-tyylisiä kappaleita. Ja sitten mä aina välillä eksperimentoin kaikenlaisten genrejen kanssa, mutta pääosin metallia. Kitarassa Dave Mustaine Megadethistä ja Aleksi Laiho Children of Bodomista. Ja Dave Mustaineissa mua inspiroi erityisesti biisin kirjoitus, sävellys. Ja sitten sellainen raaka voima ja tunne, millä se soittaa. Aleksi Laihossa sitten taas mua inspiroi sen kyky yhdistää modernia metalliriffittelyä, neoklassisia osioita ja sitten sellainen kasari-soundi. Tosi siisti yhdistelmä. Täytyy myös muistaa mainita Mark Okubo yhtyeestä Veil of Maya. Markin tyyli on yhdistää äärimmäisen teknisiä, mutta kuitenkin melodisia riffejä. Se on inspiroinut mua lähivuosina tosi paljon. Rummuissa mua on inspiroinut Sean Reinert Deathistä ja Cynicistä. Sitten Gene Hoglan Deathistä ja tosi monesta muusta bändistä. Sitten Chris Adler, Lamb of God. Ja Sean Reinert on siitä mielenkiintoinen, että Sean yhdistää death metallia ja jatsia human levyllä Deathiltä. Ja tämä yhdistelmä on niin villi, että se mullisti tech deathin maailman ihan kokonaan. Mutta mä lähinnä on inspiroitunut niistä itse metallirumpilla, niistä jats-osioista ja miten sä pystyt yhdistämään näitä kahta genreä. Ja, se on ollut mulle tosi mielenkiintoista. Sitten Gene Hoglan uskomattoman luovat osuudet ja se äijä lyö kovaa. Sitten Chris Adler, myös sama kuin Genella luovat osuudet, ajattelee laatikon ulkopuolella tosi siistejä osioita. Mun lähestymistapa sävellykseen on sellainen, että mä löydän jonkun siistin soinun ja sit mä lähden äänittämään sitä riffiä ja sitten tulee seuraava osio, sitten tulee seuraava osio. Se tapahtuu hyvin luonnollisesti ja kerralla. Välillä mä myös kuulen päässäni melodioita tai riffejä tai rytmejä, mutta pääosin kirjoitan käsin. Eli kitara kädessä, pelleilen ja kuuntelen, että jos löytyy jotain siistiä. Mun teini-iän unelma on olla kiertuen muusikko työkseni, mutta mä oon aina sanonut, että jos mä pääsen työskentelemään minkä tahansa musiikkituotannon vaiheen piirissä työkseni, niin mä olen tyytyväinen.
Et ne on kaikki mulle mielenkiintoisia, se kaikki on mulle intohimo. Mutta pääosin mä toimin muusikkona ja haluan myös olla kiertuemuusikko. Mä haluan olla lavalla, mä tykkään olla lavalla. Mä opiskelen musiikkituotantoa nyt, niin se voi avata uusia ovia musiikkituotannon parissa työskentelyyn, niin olen myös kiinnostunut niistä. Katsotaan mitä tulevaisuus tuo ja kaikki mahdollisuudet yritän ottaa vastaan.